hyvä. Jaas, soiks mun puhelin? Vittu, älkää soitella. Älkää soitella. Let's go! Näin mennään sitten. Sitten ponarit, nyt tarvii kyllä tapahtua ihmeitä. 10 ponaria tosiaan vähän pienemmällä panoksellakin mennään, joten kyllä tässä kovia juttuja. 2 senttisillä ei kyllä kuuhun mennä. Pari Lespoosia tosuu, nyt on tähdet tärkeät. Nyt on todella tärkeä. Jore ja muutama tähtsiä tarvittais kyllä ehdottomasti ja nopeasti, ja 2X:siä noi 2 senttiset on kyllä surullisia tässä pelissä. Niillä ei todellakaan kuuhun mennä. Se on vähän semmoista pientä nöpöttelyä. Jore se yrittää vähän, pääjorea tarvittais ainakin. Se voisi olla jotain siltä väliltä kyllä. Tästä jää vähän paskamako suuhun. Ensimmäinen ponari on aika heikohkoa, mutta vasti tämä olisi se peli. Tarvitaan jotain kivoja. Ja nyt saa oikeesti paukkua sit toi säkki silleen, että se meinaa töräyttelee noita isoja mielellään. Isosenttisiä vandetteja sieltä tulee. Tarvitaan noita joreja, siniset tasolla oliko ne parhaita, niin semmosia, ja mielellään säkkiä ihan vitukseja silleen, että se parittelee. Silleen, että se pölli nousee, se olisi aika tärkeet. Se olisi aika ihana tilanne tästä. Me ollaan välillä tästä saatu semmosia 10 tonnin raapasuja, jotain sen luokkasta me varmaan voitais siitä nyt havitella, mutta ei oikein mennä säkit nousta. Pehmeitä säkkejä, pieniä senttisiä pöllejä nousee, joten se on aika surullinen tilanne. Surullinen tilanne spinnejä kumminkin oikeesti paljon, mutta nyt sais säkit pikkuhiljaa alkaa vinkumaan. Ei siellä taaskaan mitään järkevää oo, 3 senttistä kylkeä ja toinen säkki ees nousu. Tarvittais aika paljon jo juttuja, ja sitten toki joku megapölli jostain saa nähdä. Onhan tossa noita tietenkin taas aina noita kamomatteja, ne on aina semmosia. Ne on aina noi kamomatit kumminkin semmosia erikoisperiä, ei vittu kun ei nouse parrut. Kun se ei toi säkki ei tosiaan ole varma, että nouseeko se vai eikö se nouse, niin se on vähän morjesta Kivantti, hyvää iltaa, hyvää kuuluu, mitäs sulle kuuluu? Täällä ollaan pöllöttelemässä. Voi, kun jää vähän nyt kyllä löysät lahkeet tästä, jos tää tämmöstä on, eikä meinaa nousta parruja, 2-senttinen kylkeä ja hattua ja puutseja. Voi. Kylpit toivottavasti jostain toisesta. Sitten vai Frozenia. Sit saakin vähän tää irkku-tyyppi laittaa töitä ja samalla 2 sun miljonäärien vääntelen. Morjesta muu limonadi. Okei, jotain arskaa, vähän kylkimyyräksi, saadaanko Tatte ja Jaakon poika. Tattiviritys huutais kolikkoon. Missä on kolikot? Ei löydä lesboa tarjolla. Ei ota kiinni, superppiä kylkimyyrää. Irkku näytä meille, Irlannin setteri on ostettu, joten irkkutyyliset pelit vois melkein vähän losautella. Ei ainakaan vielä. Ei tuu tuoppeja, ehkä noita tonttuja. Tonttuja vois nyt tois taas Tatteja. Mutta vain 15 XL ei saa oikein pintoliitoa siihen, eikä tarraa sen jälkeen enää ollenkaan. Päivän ensimmäinen ihan ok bonus, mutta kyllä siitäkin jää vähän semmonen pommeja. Tuntuu, että tästä ei välimallia oikein löydä. Se on ihan saatana hyvä tai se on ihan paska. Ehkä se joskus voi jonkun normiponarin antaa, mutta yleensä se taitaa olla. No sieltä heti äksiä, mutta missä sitä sitten jäädään liikkumaan, se on sitten toinen homma. Toi toinen on vähän tuolla kyllä syvällä pohjalla ja se pitää saada kyllä tuolta nurkkalutka niin sanotusti pois. No ei oo hyviä, lisää kerroinpalloja tulee ja nehän muuten parittelee, välttämättä paritteleepas. Ottaa siitä eikä kusikupitkaan osu. Pitkästä aikaa Mims, kyllä täällä ollaan, nyt ollaan pitkästä aikaa, sieltä tapahtuu ensimmäinen parittelu. Ja saadaan lisää ja hyvä parittelu siihen 2-1, mutta tarvitaan aika nopeasti lisää. Reekään ei pahitteeksi. Ei oo tästä hirveesti reetä, tää aika rare taitaa olla kyllä tästä pelistä, mutta niinhän ne yleensä, eihän ne parhaat. Sitten kun se lähtee kulkee se spinni sillä 10 spinnillä, niin sit se kyllä lotisee ja kolisee kuin keila hallissa. Miten J, morjesta, hyvää iltaa. Kiva olla täällä striimaamassa taas teidän kanssa. Pitkästä aikaa vähän pidetty vähän löllötelty ja pöllötelty. Ai jäi kun siellä olisi vähän rakoja. Siellä on apuja, siellä on pientä tuhnua ilmassa. Olisiko parittelua vielä kenties jonkun kanssa aikaiseksi? Saadaan. Mites se nyt parittelee noin? Toi menee 50, mutta tuhnuttaa naamalle ja nyt pitäisi saada paljon asioita aikaa ja ei. Meillä on smurfilimu, niin me tarvitaan koko ajan reetä. Koska limapullot on vaikeita, mutta 3 tulee. Se nussii suuta jonkun verran. Se ei taita kumminkaan tarpeeksi. Me tarvitaan 3 porsia lihapulla. Ja lihapulla.
Oh yeah, baby, oh yeah! Sä pyydät lihapulloa ja läski kun pyytää ruokaa, niin se yleensä saa sitä. Let's go! Isoja juttuja näitä tarvitaan, koska meillä on nyt kusinen symboli. Näitä tarvitaan ehdottomasti. Joo, ja 3 kylkeen. Nyt nussii naamalle. Ihan hyvää tekemistä. Porailee. Ensimmäistä ehkä kenties ihan ok ponaria olisi tulossa. Mahdollisesti spinnejä riittää, mutta symboli on kyllä hyvin vaikea. Tää voi vetää vielä nenästä. Mutta katsotaan, jos sitä vaikka joku 3 viritykset vielä sais pariin kertaan, niin se voisi kyllä vähän helpottaa. Oisko se vielä lihapullaa kylkeä? Ei sentään, nyt alkaa olla aika raju. Ja okei, 3 voi antaa kyllä enemmänkin. Se olisi ihan kiva, jos sieltä uskaltaisi uittaa. Uittaa vähän se. Saa uittaa ihan rohkeasti vaan. Kyllä sitä limapulloakin joskus siellä näkyy. Harvinainenhan se on, mutta on se parempi kuin toi peura, milloin kärsä päässä, kyrpä päässä. Se ei mikään, se on ehkä se hirveä. Nyt se lihapolla, anna se jumalauta sinne nyt, niin se tekee kutaa. Perkele, kun sä lutkutat sitä tuossa ensimmäisessä 2, mutta ei poraile. Siellä olisi ollut Gandalfejakin. No, ota vaan se siihen. Vittu, kun se nyt alkoi vähän vittu se nyppi. 3, on lutku. On lutku. Nyt sit, jos vielä kerran lihapullot, sit pitää tarraa jo. Välillä pitää syödä. 3 jälleen. Mennään 2 tonnin yli. Joo, tää vitu valkohäntäpeura. Saatana, toi on kyllä ihan kusinen symboli. Toi on ihan hirveä. Vikalla vielä pikkuuikku. Pikkuuikku sieltä, saatana. Siellä olisi ollut 3. Vittu, toisessa on limapullo ja toisessa on menkkaverikulho. Voi jumalauta. Kyllä nyt on huonot symbolit peleissä. Menkkaverikulho ja limapullo. Ei vittu, mä sanon. Toi on huono. Tossa me ollaan huonoilla. Me ollaan huonoilla tilanteilla ja nyt tarvitaan kyllä sitten töitä. Nyt tarvitaan töitä. Nyt tarvii tehdä töitä ja se silmä on saatava sinne näillä symboleilla, kun tää on ihan tämmöstä. Tää on ihan läpyttely. Tää on ihan tämmönen niinku... Tää on ihan tämmönen koulukiusaa tyyli. Keltuaine! Helvetti, nää pitäis saadakin. Hyvä eka spinni. Teki vähän oikealle tommoista pientä porausta. Saatiin ensimmäinen karva sinne auki. Ensimmäinen karva auki, ottaisiko vasemmalta puolelta välillä? Ei tarraa, nopeet. Morisa Roosi, hyvää iltaa. Ei, hyvä heilu. Ensimmäinen ihan ok, nukkuu. Ei tuu Dumle Muffisi, keltuainen, pakko, Dumle, tupla. Ei auta, ei tuu vierekkäin tolleen, joten ongelmissa ollaan niin hirveitä pelejä. Se on 42 € tilillä ja sillä selvä. Ja se on kamalaa katettavaa. Kyllähän tää nyt voi, mutta pitää alkaa heti vittu paukuttaa. Ei puna tullut kukaan osu. Viagra ei osu. Viagra osuu alhaalta, mutta ei oo apuja tilanteita. No punatulkkuvaara. Tupla punanen. Ja hääkakku. Ja sormi perseeseen ja eteenpäin. Kamalitsis. Mä oon nyt ollut tässä, mä oon ollut muita bisneshommia nyt, niin mä oon ollut vähän pois, mutta niinku... Mä oon ollut mulla oli se alaston, kun oli väitetty, että mä heiluttiin kyrpää Twitch-livessä, ei pidä paikkaansa, ei oikeesti ollut. Niin mä oon ollut täällä kyllä paukuttamassa, joo. Mä oon ollut tässä vähän lomalla vaan. Striimihommista. Et viritelty on koko ajan. Täällä on tippa painettu toukokuun alusta saakka. Mut en oo ihan vielä... Meillähän oli jumalauta streamsälleen sekin. Hei, arska tai pönttö! Vittu. Arska tai pönttö. Me oltiin, kato joo... Meillä oli Streamselle, vedettiin 31 päivää putkeen Pimpelipoimin. Nyt alkaa joulukuussa uusi challenge. Roosteeni pölli calendar. Eli tulee some-joulukalenteri, mutta tulee myös striimi-joulukalenteri. 21 päivää pelkkää lutkutusta. Eli on kovaa rummutusta. Ei oo siis, se on niinku, ei ollut mitään kullia. Sitä ei niinku ollut olemassakaan. Eihän niinku ketään. Mä sanoin, että mulla on Forssan kokoinen vaahto mun palleissa. Ja mä kokeilin mun kiveksiä ja totesin, että oli limaset. Eli niin kun, ei se penis näkynyt siinä. Siis me puhuttiin mun housuista. Vähän tämmönen. Tää on niinku yksinkertaisille ihmisille. Yksinkertaisille ihmisille ja se sopii mulle. Kun pakoputki peuralle. Karka kimppaa. No katsotaan milloin päästään taas lupsuttelee sitä. Lepakot sieltä. Saataisko... Morjesta Karkaa GG. Morjesta. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa kaikille. Täällä ollaan taas... Ihanaa. Paskahuntti käynnissä ja itkettää. Puolet tulossa takas. Rili. Onko rili? Kyllä se vähän siltä näyttää. Pora. Tuotta paremmin sanoa. Sen takia mä oon täällä yksinkertaisesti. Morjesta Kottis. Hyvää. Lepakota vintille joo. Tää peli olisi vähän semmonen re-peli, mutta ei mennä tulla. Pizza. Ai että. Pitäisikö sun hakea joku ranepizza jostain?
Sehän on varmaan ihan kiva. No se jää siihen Lesbo 4 sitten. Meillä on Brute Force ja sitten oli Mentalostoja sen jälkeen. Mennään nyt ainakin niille. Hammaslääkäriä ja mitä kaikkea. Tommosia vähän niinku ikävämpiäkin asioita ehkä. Meni tänään hammaslääkäriin ja vittu ihmettelin, kun se ei tullut se mamma sieltä ja pyörittelin. Katoin, että kyllä minun omassa kalenterissani on tänään hammaslääkäri. No vittu, sit se tuli se nainen siihen ja sanoi, että ei sulla ole tänään hammaslääkäri. Mä kyllä on. Mä ei oo, kyllä on. Tuu kattoo mun kalenteri. Näytin sen, että maanantai, business. Sitten mä näytin silleen, että taatuointi. Mitäs on tiistaina? Hammaslääkäri. Niin. No mut ei vittu, missä se oli se hammaslääkäri? Ei sitä satana koskaan sit tullut ja... Siinä nyt kävi vähän sit kusiset ja... Olihan ne niin ihania sitten taas. Siinä vähän kävi hassuttelemassa siinä sitten, niin... homma meni sit silleen, että se ihana ihminen, niin... Se antoi minulle sitten huomiseksi aamuksi uuden hammaslääkäriajan. Mä olin niin yrittelijä ja mä olin pahoin, mä olin aivan